YouTube tänään. Me pelataan Food 17 Draft Simulator, tämmöistä peliä. Tässä on kaikkea pelaajia myös. Ja tässä voi pelata. Tässä on mun pelaajat, tässä on vaan paljon, mä myyn kohta ja tässä on mun rahat. Myös mä voin avata backia. Niin. Enter a draft, tästä voi pelata. Ja näin. Painan nyt sitä selektiä. Tässä pitää valita kortti paras vaikka. Mä valitsen Hazard vai Iniesta. Hazard vaikka. Tuon. SP Saako, joo. En osaa lausua niin hyvin pelaajien nimiä. Niin. Mä otan Casemiro. Ronaldo. De Bruyne. Cavani. De Bruyne. Joo. Sitten en mä jaksa ottaa mitään. No, kyllä mä voisin. Halusin ottaa Veskan, mutta en mä sittenkään Suaresta. Ja sitten Pereira. Onko vaan yksi tästä aina? Kiva. Davies. Otamendi. Minkä voisi ottaa? Mä otan Navasin. Sitten tähän mukke on vaikkapa Casillas, mutta mä vaihan sen Navaksen. Nyt aloitetaan pakkista. Villan. Tää näyttää niin kivalta täällä alas. Otetaan se, koska se on legendaarinen. Ja sit vaikka Marcelo. Joo. Vaikka Sanchez. Voisin näyttää tän jälkeen pelata Clash Royale, mutta mä oon ihan huono. Joo, tähän ei tule messiä. Nyt mä teen pikkuvaihtoja. Mä otan sen vaan kärkeen, koska se on joskus kärkeä. De Bruyne SM. Missä voisi olla se? No kyllä se tähänkin käy. Suarez. Voi vitsit. Tää Ronaldo. Eiku aika tälleen Ronaldo tähän. Näin. Sitten Casemiro tähän ja sit voidaan mennä. Ottakaa mä viesti. En mä tästä fillan. Enkä saako. Simdraft. Mä voitin muuten tänä aamulla tän finaalin. Rating oli 89 ja Chemistry 97. Niin. Roma. On maailman paras jengi. Ainakin se voittaa mut 6-7. Se ei voi enää tehdä 7-0. Miten? Gold back. Jos tähän tulisi Messi, mä olisin vaan ujuma. Mä 16, no ehkä en mä tiedä. Mulla on ollut Messi. En mä osaa tuota tyyppiä. Niin. Russia vaattu. Sitten mä voisin avata pari backia. Special backeista tämä backi ja tämä. Mikä aloitetaan huonosta. Open. Terry. Aika hyvä. Sitten tosta pakista Jumbo pakista. Toinen tosta.
No kun. Tai no mä voin siinä avata vielä 2. Mä saan jotain. Tuo näyttää vähän niin kuin, että tulisi messi. Mutta en mä usko, että tulee messi. Vaiheet, mikä mulla on. Dembele! What the? No kyllä Dembelekin on hyvä. Mä tuun kohta vielä vaan. Tässä on Clash Royale. Paljon se kello on? Okei. Kohta pitää mennä treeneihin. Lähden noin 4 jo treeneihin. Sitten mun pitää vielä pukea kakku. Näin. Tässä on huono. Mä menen yhteen peliin vaikka kohta. Ihan just. Näin mä sit Israelin. Sitten TV-järjestä mitään kivaa. Mä oon ollut muuten täällä TV-järjessä toissapäivänä mutta muuten ei oo enää. Nyt mä laitan jotain, mä en oo niin hyvä pelaa. No, voi vitsit. Nyt oli huono. Ei, ette tuho. Oi. Kakka. Huono musketeeri. Giantti tonne. Bomber. Tarvitsit vaikka. Ei, liis tuho se. Ei. Kakkan pykäällä. Pakko sanoa. Mä en voita ikinä melkein. No joskus mä oon voittanut. Liis. Ei, huonoa. Kyllä mulla on fireball. Musketeer voittaa. Anna fireball. Näin. 1-1. Giantin vaikka. Hei, nyt oli paha. Giant. Ei. Kakka. Nyt pitää puolustaa vaan. Jollakin tavalla noupaa. Kun mä hävisin tämän pelin. Pelaan vielä 1 pelin. Sitten takas sinne kivaan peliin. Mä osaan venäjää myös. Joo. Näin. Joo, ei. Siis hups, en mä osaa venäjää. Mun kaveri osaa. Mä aina muistan, että mä osaan. Koska se opettaa aina mua. Kyllä mä vähän osaan. Bombi. Knaitti. Okei, mä annan vaan ehkä voittaa. Paitsi me menetään siinä. Eikö ei siis pokaale. Mä failasin 2 legeä. Mun kännykkä meni rikki. File 2 legeä. Ne oli Sparky ja Graveyard. Ja mä olin 6. Tässä on mun päädi. Onko mä annan vaan voittaa?
Tonne mä vaan jotain laitan. Mä tiedän. Teen hyvän taktiikan. Se alkaa puolustaa Giantisit Prince täältä. Lol. Ja musketeer. Tuho. Kiva. Niin saa nyt tuhottua. Nyt hyökkäys. Voi Wiener. Tähän Fireball. Ja pum. Kävi ihan tuuri. Voi. Ei. Nyt ei ole mitään järkeä puolesta. Nyt vaan hyökkäykseen. Please. Please, te olette hyviä. Tulkaa ei osunut archereihin. Pum. Pumba. En anna voittaa, mä teen tasapelin. Mä testaan. Ja kaikkea vaan mukaan. Tonne archerit. Siis RFsit. No aina joskus. Sanon joskus archerit. Voiko sanoa arvit? Tässä on archerit. Nyt pitää puolustaa. Please, ette tuho. Yes, kävi tuuri. Kohta lopetan. Kattokaa. Mun pitää pakko lopettaa. Nopea foodcrafti savamaan 4 päkkiä jo. Kaksi jumbo-repläyrspäkkiä ja 2 repläyrspäkkiä. Näin. Ne kapataan nämä 2. Silva. Ja ketä ei suoraan. Okei. No ja nyt pikkasen parempia päkkiä. Tai no avataan näitä 4. Joo. 4 tämmöstä. Isku. Ei kuunnus. Mä oon mennessä myös. Nää 2 päkkiä tämmöstä. Please Messi, haluan vikasta, please. Please tule. Ei tuu. Ei. Vitsi. Jos olisi ollut Messi. Mutta jos avata vielä tämmöstä. Kakko ei tullut Messiä. Halusin saada Messin. Onko nyt näitä? Ei kuole. DP. Takista mikä tääkin on? En tiedä. 6000 raavia. Silleen tois tasa. Okei. Mä varten näitä. Vaikka ne on ihan huono.
Tuolla ylhäällä tuuletaan.